mun mielestä, että on vahva veikkaus, että tehdään slasseja. Väitän edelleen, lager never goes out of style. Mutta se, että mitä lageria se on, niin siinähän löytyy valintaa, että on IPL, peruslaageri, pämppälaageri, hellesi ja pilssikesähän on aina. Olut-tyyli on mun mielestä hyvin humaloitu, raikas ja kuiva laager. Se on kesäinen, se toimii toisaalta myös ympäri vuoden aina, kunhan se on vaan hyvin tehty. 2020 kuumin olut-tyyli ja varsinkin kesällä se tulee olemaan kepeä ja raikas kesäinen tynnyrikypsytetty Imperial Stout. No, olut-trendit menee eteenpäin niin kuin kaikki muukin, eli hauska, että happamat tulee vielä isommin kuviin niin kuin ne on tullut. Mutta kyllä mä sitten uskon myöskin, että nämä puhtaat perinteiset oluet pysyy niin kuin, ja nousee vielä taas takaisin. No, tietenkin mixed fermentation sour aleit, eli tota pitkään kypsyneet hapanoluet, joissa on ollut mukana käymässä vähän kustakin. Tai siis kaiken näköistä. Jos mun mielipidettä kysytään, niin tähän sisältyy jopa semmoinen pieni toive. Et toivottavasti se on jälleen taas esimerkiksi belgityylinen saison. Kuumin oluttyyli varmasti pysyy siellä johonkin saurijutuissa, mutta itse en sitä todellakaan allekirjoita. Että enemmän tämmöisiä maltaita, mahtavuuksia. In 2020, most likely IPAs again. We're seeing a big pickup for lagers. In the UK, you know, things like English bitters, there's quite a lot of excitement about at the moment. Porters as well. Most likely IPAs, I think. Olen ollut pitkän aikaa sitä mieltä, että vanhat perinteiset tyylit tulee takaisin. Ja kunnioitus niitä kohtaan. Eli mä sanon, että Pils tulee olemaan kovimmassa huudossa tänä vuonna. Kuumin ollut tyylin. Mä ehkä näkisin tämän vähän laveemmin, että mun mielestä 2020 niin kuumin juttu oluessa on tämmönen niin ollut positiivisuus. Et ei sheimata, on se sitten karjalaa tai hiisiä, kaikki on hyviä, annetaan mahdollisuus. No kyllä mun mielestä kuumin oluttyyli tällä hetkellä on noi mosaiikki humaloidut oluet ja meillä on täällä tänään tarjolla mosaiikki IPAa. Monesti näkee mosaiikki laagereita olevan tarjolla, mutta meillä se on sitten lähdetty hakemaan tuollaista ale-tyyppistä IPA-olutta siihen. Sanoisin, että nyt ollaan käyty kaikki IPAsta, tynnyrikypsytestystä, happamista läpi, niin mä veikkaan kovasti, että 2020 joko tänne tulee se, mitä Ruotsissa tehdään, eli hyvin miedot, alle 4% oluet, tai sitten toinen on, että puhdas lager tai pils, niin veikkaisin tätä.